Kiitoksia ja kiitos kutsusta, että sain tulla tähän kertomaan. Ja mulla on aika lailla tämmöinen keminäkökulma tässä alussa ja sitten tietenkin liittyen tähän Meri-Lapin työllisyysalueeseen. Ja Sannahan tosi hyvin tuossa jo tiivistetysti esittelikin tätä meidän isoa uudistusta, johon ollaan tultu. Eli tässä on pitkä matka kuljettu, että ollaan tässä TE24-uudistuksen niin kuin ihan tässä lähellä jo, eli ensi vuoden tammikuussa sitten järjestetään nämä palvelut näin työllisyysalueita. Nyt katson, että mä näen tuon, mistä tämä dia vaihtuu tuolta. Eli tosiaan työllisyyspäällikkönä ja valmistelen Samuel Juntusen kanssa, Tornion kollegani kanssa, tätä meidän Meri-Lapin työllisyysaluetta. Ja Harmasen Riitankin kanssa ollaan oltu näköjään yhtä kauan näissä hommissa. Eli mulla on nyt paljon dioja tässä, aika paljon sisältöä, en tiedä kerkiäänkö kaikkia tässä kertomaan, mutta yritän nyt yhdistää sitten tähän tulevaan ja näitä hyviä käytäntöjä kuvata ja sitten vähän siihen uudistuksenkin ja myös siihen motivaatioon liittyen, että sillain on niin kuin ajankohtaisia aina nämä asiat, että vaikka on pitkään ollut tässä työssä, niin jotenkin ne perusasiat säilyy, se asiakkaiden kohtaaminen siinä niissä tapaamisissa on erityisen semmoinen merkittävä, on iloinen, että se on noussut nyt myös tässä uuden lain myötä niin keskiöön, että välillä on eletty aikoja työllisyyden hoidossakin, että on ollut etäpalveluja ja sähköisiä palveluja, niitä on korostettu tietystä syistä. Nyt on ollut enemmän sitten resursseja taas tähän asiakkaiden kohtaamiseen. Eli tässä on aika paljon näitä sisältöjä, mutta katsotaan miten tässä niin päästään eteenpäin. Ja toivon, että sitten vähän vinkkaatte mulle ajankäyttöä. Eli Marko aloitti hyvin, kun sanoi, että kehittäminen on kestävyyslaji, ja niinhän se kyllä onkin. Ja tähän on kuvannut yhdelle dialle sitä, miten Kemissä on työllisyyden hoitoa kehitetty. Kemissä on kyllä työllisyyden hoitoon panostettu jo varmaan sieltä 90-luvulta lähtien, jopa 80-luvulta. Muistan itsekin, kun olin päihdetyössä, niin olen silloin kohdannut niitä Kemin kaupungille työllistettyjä henkilöitä, jotka olivat puoli vuotta töissä ja puoli vuotta työttömänä, ja taas se semmoinen sama kehä toistui. Mutta sitten miten me ollaan lähdetty kehittämään, niin ollaan hyvin paljon ESR-hankkeita hyödynnetty. Eli tässä on meidän kaupungin ja meidän työllisyyspalvelujen tätä kehittämistyötä, jossa on niitä hyviä käytäntöjä asiakastyöhön haluttu kehittää. Ja korostan, että tätä on tehty yhdessä meidän verkoston kanssa, TE-toimisto, ELY, Meriva-säätiö, yritykset, työnantajat, järjestöt ovat aina mukana tässä. Että emme suinkaan yksin tätä työtä tehnyt. Vaikka nämä olivat nyt meidän työllisyyspalvelujen hankkeita. Ja tuossa näkyy tuo työttömyysasteen kehitys. Ja silloin kun työllisyyden kuntakokeilu, mistä tämä nykyisen mallin kehittäminen alkoi, niin se oli 20% meillä työttömyysaste. Ja nyt elokuussa oli 13,2. Eli edelleen ollaan Lapilla niin haastavin työllisyysasteen laskettuna, mutta työttömien määrä meilläkin on jo puolittunut tuosta pahimmista vuosista. Tietenkin työvoiman määräkin hieman vähenee. Korona-aika nosti sitä työttömyysprosenttia kaikissa kunnissa, palvelut meni kiinni ja työllistäminen loppui lähes kokonaan, niin se varmaan vaikutti, mutta ollaan pystytty nyt kehittämään. Tällä hetkellä meillä on tuo osaamista työelämän tarpeisiin ja sitten International Pointti, eli maahanmuuttajille suunnattu matalan kynnyksen International House-toimintaan liittyvä hanke. Tämä on vähän niin kuin tähän pohjaksi, että paljon ollaan tehty ja 2015 vuodesta 2022 vuoden loppuun niin meidän kaupungin työllisyyspalveluissa hoidettiin siis TYP-työ ja sitten tämä aktivointiehtoisten palvelut. Sen lisäksi, että on ollut hankkeita ja kuntakokeilua. Ja kehittäminen lähtee sieltä asiakaspalvelutarpeesta liikkeelle ainakin meillä, eli on havainnoitu, saatu asiakaskohtaamisissa tilastoista ja muualta tietoa, että mitä ne asiakkaiden tarpeet on. Ja tähän on nyt koottu tämän tulevan Meri-Lapin työllisyysalueen työnhakijoiden sijoittuminen TE-toimiston nykyisiin palvelulinjoihin palvelutarpeen mukaisesti. Tämä on jo reilun vuoden takainen tieto, varmaan vähän muuttunut, mutta suurin piirtein. Eli aika paljon meillä on asiakkaita, jotka tarvitsevat tuettua työllistämistä, tuetun työllistämisen palveluja, monialaista yhteispalvelua. Niin kuin Sanna kertoi, niin uusi TYM-laki tulee voimaan ja meillekin tässä tulevassa mallissa tämmöinen tuetun työllistämisen palvelulinja päättyy, vaan sitten arvioidaan asiakkaiden palvelutarve ja voivat olla monialaisessa yhteispalvelussa tai osaamisen kehittämisen tai työvälityksen palvelussa. Mutta tämä on ollut hyvä pohjatieto, minkälaisia palveluja me tarvitaan jatkossa.
No se, miten me ollaan kehitetty, niin on aika lailla tähän tämänkin päivän teemaan liittyen. Eli me nähtiin jo silloin heti kuntakokeilussa ja koettiin se, että tarvitaan tämmöistä asiakkaiden kohtaamista, kohtaavaa palvelutarvearviota ja palveluohjausta. Ja meidän toiminnan tämmöinen viitekehys on ollut tämä Juhani Ilmarisen työkykytalo, jossa on nämä työkyvyn eri kerrokset ja tätä voi niin kuin yksilön kohdalla arvioida, mutta myös koko palvelujärjestelmän kohdalla, että onko meillä kaikki näihin osa-alueisiin saatavilla tukea ja apua. Eli sitä terveys- ja toimintakykyä, mekin lähdettiin sillä liikkeelle, kehitettiin sitä täällä kaupungin työllisyyspalvelussa. Nythän se on sitten Labhan toimintaa, mutta siinä on pitkään tehty. Kun Alan-Katri, joka on täällä ehkä kuulolla, on meillä ja Teikarin Tuija, terveydenhoitavat niin pitkäjänteisesti tätä puolta meillä kehittäneet ja ollaan saatu kyvyselvittelymallia sitten niin toimintaan se malli täällä käytäntöön. Osaamisen kehittäminen on jatkuva tämän päivänkin haaste. Ja tietenkin nuo työolot, työyhteisön johtaminen ja se yritysyhteistyö ja vaikeasti työllistyvien työhönvalmennus siellä työpaikoilla, erilaisia välineitä siihen ollaan kehitetty. Arvot, asenteet ja motivaatio on varmaan se haastavin, että miten siihen voidaan vaikuttaa. Ja sitä joutuu jokainen itsekin, niin kuin joka tätä työtä tekee, niin omaa motivaatiota ja asennetta tarkastelee, mutta asiakkaiden kanssa, työnhakija-asiakkaiden kanssa siinä kohtaamisessahan näitä asioita ja siinä palvelutarvearviossa tätä puolta käsitellään. Tämä on ollut hyvä semmoinen viitekehys meillä ja ehkä jatkossakin. No, silloin kun palvelua ollaan kehitetty ja miksi me ollaan korostettu sitä kasvokkaista palvelua, niin jotkut ehkä muistaa tämän 2015 vuoden, jolloin tämmöinen uutinen oli tasolla Lapin Kansassa, että työvoimapalvelut entistä tiukemmin verkkoja. TE-toimistossa Lapissakin henkilökuntaa vähennettiin ja siirryttiin digipalveluihin ja näin edelleen. Ja monet asiakkaat sitten koki se ehkä haasteelliseksi, että kaipasi sitä henkilökohtaista palvelua kasvokkaan. Ja nyt onneksi ollaan siihen nyt sitten menty ja menossa. Ja tähän vaatii tietenkin, että on sopivan kokoiset ne asiakasmäärät. Asiantuntijoilla pystyy sitä aikaa asiakkaalle antaa. Ja uusi lakihan edellyttää tätä POMA, sitä, että tavataan kasvokkain asiakkaita säännöllisesti. No, palvelujen kehittäminen sillä yksilö- ja yhteisötasolla, niin kuin sanoin, niin meillä on lähtenyt sitten asiakastarpeista. Muun muassa Ohjaamo-toimintaa kehitettiin Kohtaamo-hankkeella. Se lähti 2016 liikkeelle yhdestä aloitteesta tai Sokra-hankkeen aloitteesta. Katsottiin näitä kemiläisten nuorten indikaattoreita. Kemiläiset nuoret voi aika huonosti. Lapin punaisin kartta taisi olla silloin meillä, että oli paljon sitä pahoinvointia. Lähdettiin sitten miettimään siihen ratkaisuja, että miten me täällä työllisyyden hoidossa hyvinvointipalvelujen kanssa ja oppilaitosten kanssa voitaisiin siihen vaikuttaa. Ja lähdettiin hakemaan ESR-hanke ja sitten Ohjaamo-toimintaa kehittää jo sieltä 2016-2018 vuodesta. Ja nyt se on meillä vakinaista toimintaa. Tulokset on tosi hyviä, että nuorten työttömien määrä on meillä kyllä murto-osa siitä, mitä se oli silloin pahempina aikoina. Nyt lähdetään sieltä asiakastarpeista, kehitetään palveluja ja pyritään juurruttamaan ne sitten tähän palvelujärjestelmään. Ja siinä ollaan aika hyvin kyllä onnistuttu. Kiitos meidän päättäjille, jotka on myös nähneet sitten nämä työn tulokset. Mutta niin kuin tuossa vasemmalla on tuo kuva, niin tämmöistä palapelin rakentamista se paljon se kehittämistyö on ja tämmöisen palvelupolun rakentamista. Puhutaan työnhakijan palvelupolusta, mutta myös sitten tästä meidän työllisyyspalveluja. Polku tämäkin on, että ollaan nyt tässä vaiheessa, jolloin ollaan taas siirtymässä uuteen vaiheeseen tammikuussa. Ja tietenkin tämä on sitä pohjatyötä, mitä on kunnissa tehty. Ja toivotaan, että näitä hyviä käytäntöjä sitten pystytään jatkossakin toteuttaa. No, mitä me ollaan opittu, mikä on niin kuin tähänkin päivään, tänä päivänä oleellista, niin on tämä työhönvalmennus, eli se asiakastyössä se henkilökohtainen palvelu. Ja kuten tuossa Sanna toi esille, niin Meri-Lapin työllisyysalueella on ajateltu, että osa niistä työhönvalmentajista on meidän pysyvää henkilökuntaa. He on lähellä silloin asiakkaita, lähellä niitä työllisyysasiantuntijoita, jolloin se asiakasohjaus ja työhönvalmennuspalvelun saanti on helpompaa, joustavampaa. Työhönvalmentaja tuntee alueen kunnan sen ekosysteemiin ja ne yritykset, työnantajat, järjestöt ja ne palvelut.
Ja työnetsintätoiminta asiakaskohtaisesti, eli sitä mätsäystä, varsinkin heikossa työmarkkina-asemassa olevat tarvitsevat siihen tukea. Ja haetaan niin sitä sopivaa työpaikkaa, tuetaan siinä työhaastattelun menossa. Ja myös sitten työkokeilupaikkoja meidän myös työntekijät hakee työnhakijoille. Työlle tekijä, tekijälle työ. Eli täytyy tuntea myös ne yrityksen tarpeet ja asiakkaan tarpeet ja niiden yhteensovittaminen on yksi keskeinen tehtävä. Ja välityömarkkinoiden vaikuttavuuteen me ollaan tosi paljon panostettu vuosien varrella. Ja nyt tietenkin tämä palkkatukiuudistus on yksi semmoinen, ja tietenkin tämä palvelu ja rahoitus, mistä Sannakin puhuu, että se on yksi haaste, että me pystytään sitten hyödyntämään, kuten aikaisemminkin, niin välityömarkkinoiden palveluja ja työllistämistä järjestöihin ja sitä osaamisen kehittämistä, mitä siellä asiakkaalla on mahdollisuus saada. No sitten näitä paikallisia ratkaisuja tarvitaan, eli tämä koko uudistushan liittyy siihen, että tuodaan ne palvelut lähellä ja käytetään niitä paikallisia ratkaisuja, keinoja, yhteistyö elinkeinopalvelujen ja elinkeinoyhtiöiden kanssa, työnantajien kanssa on tiivistä. Ja samoin tietenkin nämä yhdyspinnat tuonne sosiaali- ja terveyspalveluihin, eli hyvinvointialueeseen, niin semmoinen selkeä työnjako ja yhteistyö. Ja siinä meillä on varmaan vielä muun muassa tuossa kotopalveluissa niitä tehtävää. Että vaikka meillä tätä TYP-työtä on tehty täällä 20 vuotta, niin sitten tämä koto-uudistus tuo vielä vähän uudenlaisia haasteita ja niitä yhdyspintoja myös sitten sovitellaan. Ehkäisevän työhön panostaminen, niin nuorten työllistäminen ja yrittäjyyteen ohjaaminen keskiöön. Nämä ovat sellaisia teemoja meillä tässä vuosien varrella ja ovat kyllä tälläkin hetkellä mun mielestä hyvinkin ajankohtaisia. No sitten muutosmotivaatiosta otin muutaman dian tähän. Itsekin olen päihdetyössä pitkään uran tehnyt ennen työllisyydenhoitoa ja aika paljon tämän motivaatioasian kanssa työskennellyt. Ja nämä oikeastaan niitä huomioita, mitä meillä on nyt tästä asiakastyöstä noussut. Eli tämän pitkän työttömyyden jälkeen tietenkin tarvitsee ihmiset henkilökohtaista opastusta ja tukea ja aikaa pohtia vaihtoehtoja ja myös sitä omaa osaamisen tunnistamista. Itse ajattelen, että pitkän työttömyyden jälkeen niin on kyse kuitenkin muutoksesta työuralle tai uuteen koulutukseen ihminen lähtee, niin tarvitsee kyllä sitä motivaatiota niin monella lailla miettiä. Myös sitä tukea tarvitaan. Ja sitten samaa tarvitaan myös pitkän työuran jälkeen, jos jää työttömäksi. Tuli tässä Veitsiluodon tehtaan Stora Enson sulkemisen jälkeen niin kuin ajankohtaiseksi, koska siellä oli henkilöt, jotka oli ollut 40 vuotta ansiotyössä, ei koskaan työttömänä ja sitten yhtäkkiä työ lähteekin alta, niin ihminen on aika keinoton. Ei ole niitä tietoja ja taitoja, että miten toimia, miten olla työttömänä, miten hakea uutta työtä, niin myös siinä tarvitaan henkilökohtaista opastusta ja tukea. Siinä me kyllä onnistuttiin meidän RM-työssä todella hyvin tällä laajalla verkostolla, mikä täällä on. Tämä oma työntekijä, prosessimainen työskentely on niitä tärkeitä tekijöitä ollut. Ja itse ajattelen, että se muutos on suuri, se voi pelottaa, ei ole kyse sitten motivaation puutteesta, vaan niin me täällä työllisyydenhoidossa tarjotaan ihmisille valmiuksia, tietoja ja taitoja toimia tässä. Että miten työtä hakea, valmennetaan ihmisiä työhaastatteluihin ja sitä osaamisen kehittämistä ja päivittämistä oppilaitoksissa. Nämä on semmoisia perusasioita, mutta halusin näin nyt tämän motivaation silti tähän nostaa. Varmaan tullut kuulla sitä iltapäivällä tai myöhemmin, mutta tästä paljon tarkemmin. No, asiakasohjausta ollaan kehitetty. Meillä on tämä pointti-yhteispalvelupiste ja palvelutarvearvioilu aina, ja on se tärkeä lähtökohta, että ihminen ohjautuu niin oikeisiin palveluihin ja sellaisiin palveluihin, mitä hän juuri sillä hetkellä tarvitsee ja mitä tavoitellaan, että tähän on prosessi. Tässä on meidän tämmöinen kaavio, miten ollaan tuossa pointissa yhdessä TE-toimistojen ja muiden, muun muassa oppilaitosten kanssa sitä palvelutarvearviota sillä asiakkaan kanssa tehty ja sitten ohjattu. Tässä on vähän tämmöisiä kriteereitäkin, että mihin asiakkaat sitten, minkälaisiin palveluihin, palveluväylille asiakkaat ovat ohjautuneet. Aika paljon samanlainen malli meillä loppupeleissä on tuossa Meri-Lapin työllisyysalueella sitten näiden tiimien kohdalla. Näytän sitten kuvasta vähän.
No, tämä Pointti, työllisyyden yhteispalvelupiste, on hyvä käytäntö meillä. Rovaniemellä on Osaamo ja meillä on Ohjaamo täällä. Eli ollaan tämmöinen alusta luotu hankkeen, työtekemissä hankkeen niin kuin seurauksena. Tämmöinen työllisyyden yhteispalvelu, missä on TE-toimiston asiantuntijat päivittäin tavoitettavissa ja varaavat sinne asiakasaikoja. Ja samoin siellä on oppilaitokset. Siellä on yrityspalvelutiimi, joka on tämmöinen laaja-alainen, missä on nämä elinkeinoyhtiöt, TE-toimiston yritysneuvojat ja Lappialta henkilö mukana, samoin meidän elinkeinopalveluista ja työllisyyspalveluista. Eli tämä Pointti on sitten synnyttänyt tämmöistä laajaa verkostotyötä. Siellä on toistakymmentä organisaatiota, jotka käy siellä, ei kaiken aikaa, mutta säännöllisesti ovat käytettävissä muulle verkostolle ja sitten työnhakija-asiakkaille. Ja ainakin itse niin ajattelen, että nämä tämmöiset matalan kynnyksen yhteispalvelupisteet on sitä tätä päivää. Eli asiakkaan ei tarvitse tietää, että mihin hän menee tai mitä hän tarvitsee, vaan siellä sitten on mahdollisuus saada laaja-alaisesti apua erilaisiin asioihin. Siellä on muun muassa Kelan palveluja saatavilla, samoin hyvinvointialue. Esimerkiksi tuolla meidän ohjaamossa on tavoitettavissa ihan se face-to-face-palvelu. No, tässä on niitä Pointin toimijoita, niin kuin sanoin, että kukaan ei tätä työtä yksin voi tehdä. Me tarvitaan laajaa verkostotyötä ja erityisesti täällä Meri-Lapin vahvuutena on tämä tämmöinen verkostotyö. Varmaan se on muuallakin, mutta että varsinkin tämä RM-tilanne täällä Kemissä, tuo Veitsiluodon loppuminen, tehtaan loppuminen siellä, eli äkillinen rakennemuutostilanne aiheutti sen, että me saatiin hyvin nopealla aikataululla niin tämä laaja verkosto yhteistyöhön. Ja tässä on niitä toimijoita, joita nyt siellä Pointissakin tarjoaa palveluja. Kaikki oppilaitokset, erityisen iloisella on tietenkin tämä Lapin yliopistokin on sinne jalkautunut tuo asiakaspalvelut sinne ihan meidän työnhakija- ja työnantaja-asiakkaille säännöllisesti eri hankkeiden kautta. Tässä on laaja verkosto. Ja tämä Pointti on nyt, meillä niin kuin hanke ylläpitää sitä, osittain kaupunki maksaa, eli se on tuossa Valtakadulla oma palvelupisteensä, ja sehän perustuu siihen, että eri toimijat hyötyy sitten yhteistyöstä niin, että asiakkaalle pystytään tarjoamaan palveluja joustavasti siellä verkostossa. Tämä ei ole semmoinen itseisarvo, vaan se syntyy sitten yhteistyöstä. Jokainen tuo sen resurssinsa sinne, kuten pystyy sieltä omasta muusta työstä sitä resurssia voimavaroja siirtää. Ja Ohjaamo on tässä, on sitten nämä Ohjaamon toimijat. Meillä Ohjaamo ja Pointti toimii tuossa samassa rakennuksessa Ohjaamon kakkoskerroksessa, mutta hyvin joustavasti palvellaan molemmissa sitten Ohjaamossa tietenkin nämä alle 30-vuotiaat. Ja osa Ohjaamon työntekijöistä, kaupungin työntekijöistä toimii tuossa Pointissa ja sitten Ohjaamossa. Sillain ei semmoisia raja-aitoja ole, mutta pyritään hyödyntämään nämä verkoston palvelut. Muun muassa oppilaitokset tuotaan opinto-ohjauksia sinne säännöllisesti sekä Ohjaamon asiakkaalle että Pointtiin. No, yksi sitten semmoinen hyvä käytäntö, haluttiin konkreettisia hyviä käytäntöjä, niin on tämä minirekry, Pointin minirekry, joka mätsäyttää työnantajat ja työnhakijat. Ja monillehan voi tämmöiset isot rekrytilaisuudet tai sitten ylipäätään työhaastattelu olla niin semmoinen aika pelottavakin juttu, jännittävä juttu, niin me ollaan tämmöinen minirekry-malli kehitetty, tämä oikeastaan meidän yrityspalvelutiimiä, Ikonaho Susanna siellä, joka toimii, niin tämmöisen muutaman henkilön tapaamisen, jossa työnantaja on paikalla ja sitten siellä on 2-5 työnhakijaa ja tämmöinen vapaamuotoinen tapaaminen, jossa voi sitten puolin ja toisin vähän tutustua työnantaja kertoa siitä työstä ja työnhakijat tutustua siihen työpaikkaan ja niihin tehtäviin. Ja tässä on nyt saatu hyviä tuloksia tämmöisellä mini-mallilla. Ikonaho Susannalta tästä saa tarkempia tietoja, jos kiinnostaa. No sitten meillä uutena oli tämä lauantaina tässä Lapin kansassa olla, eli tämä Piilteemä, joka meille nyt tässä toivon mukaan loppuvuonna jo avaa ovensa tuossa alhaalla kuvaa siitä, niin on 30 työpaikkaa syntyy ja on nyt sitten Pointin kanssa järjestävät tämmöisen rekrytilaisuuden tämän lopussa avoin kaikille. Tietenkin me pyritään täällä hyödyntämään, että me saataisiin meidän pitkäaikaisia asiakkaita, jotka
joilla on valmiuksia tämmöiseen työhön, myyjän tehtäviin, monenlaisiin tehtäviin tuolla, niin myös sinne rekryy sitten ohjattua ja valmennetaan heitä. CVt ja muut laitetaan kuntoon jo ennen rekrytilaisuutta. Tämä oli semmoinen hieno juttu täällä Kemissä, että syntyy uusia työpaikkoja. No vielä tuosta ARMista katselen kelloa, että paljonko minulla oli vielä aikaa, mutta tämä ARM-työ on ollut tässä meillä kanssa siinä hyvänä käytäntönä ollut tämä yhteistyö, mitä on täällä alueella tehty. Ja hyvin nopeasti tämmöinen toimintaverkosto me koottiin silloin 3 erilaista työryhmää, tuossa vihreällä näkyy, jotka lähti sitten tähän nopeasti reagoimaan. Ja tämä henkilöihin kohdentuvat toimenpiteet oli sellainen ryhmä, jota vedin tuossa pari vuotta sieltä heti 21 keväästä, niin varmaan viime vuoden loppuun useita tapaamisia ja suunniteltiin asiakkaille palvelua, seurattiin sitä tilannetta. Ja tämä sosiaalinen kestävyys on ollut meillä semmoinen läpileikkaava sieltä tämän kaupungin johdosta lähtien tässä ARM-työssä. Ja silloin jo niin tunnistettiin nämä, mistä aiemminkin puhuin, että monelle näille, jotka irtisanottiin, että oli eka kerta, että oli työttömänä työnhakijana ja tarvitsivat monenlaista apua. Ja tässä sitten yliopiston sosiaalityön laitoksen kanssa oli vielä tämmöinen irtisanomista selviytymisen hanke, jossa hyvinkin paljon sitten annettiin tukea niille henkilöille, jotka eivät heti uuteen työhön lähteneet. Sekin saavutti yli 100 asiakasta. Oivallettiin kuitenkin tämä tämmöinen haasteellinenkin puoli. Ja näistä irtisanotuista 550 niin semmoinen 60 tällä hetkellä työttömänä työnhakijana, että suuri osa on se uuden työn tai koulutuksen, jotkut uuden paikkakunnankin kyllä löytäneet. Tässä on vielä sitten tätä meidän organisaation kuvausta, mistä Sannakin puhuu tästä meidän Meri-Lapin työllisyyspalvelut. Ja kyllä siellä nämä monialaiset palvelut, monialainen yhteispalvelu yhtenä palvelutiiminä sitten tässä meidän tulevassa rakenteessa. Samoin maahanmuuttokotopalvelut, osaaminen, koulutus ja 3 palvelupäällikköä on meillä tulossa 60 on se HTV-määrä tässä Meri-Lapin työllisyysalueella. Eli täällä sitten yhdistyy tämä kuntien hyvät käytännöt ja valtion TE-toimiston hyvät käytännöt, ja niitä pyritään sinne ja alueelle jotenkin hyödyntää. Ja vielä ollaan kerätty näitä henkilöstöltä sekä siirtyvältä että kuntien työllisyyspalveluiden henkilöstöltä näitä hyviä käytäntöjä, joita halutaan säilyttää tässä uudistuksessa, asiakastyössä, tiimissä, elinvoimapalvelut ja hankkeet tietenkin halutaan hyödyntää jatkossakin. Tämä talous tässä taustalla, että päässään tuloksekkaaseen työhön. Ja Tymistä tuossa Sanna puhuikin, mä sitä, tässä on muutama rivi siitä tulevasta monialaisesta edistämisestä. Miten sitä täällä alueella on tehty. Lapissa on ajateltu, että on yksi tämmöinen strateginen johtoryhmä ja sitten tiivistetään tätä työllisyysalueella tapahtuvaa asiakastyötä niin, että siihen kaikki osapuolet tuo riittävät resurssit ja sitoutuu siihen yhteistyöhön. Tässä slogan Kemi kutsuu. Kaikkia tarvitaan tähän työhön. Kiitoksia.